Moro Joonas. Moi. Sä aiot äänittää Kurzweiliä. Joo. Tää ei toimi oikein ollenkaan. Niin. No kyllä se nyt toimii, kun mä vähän hakkasin sitä. Niin. Ei kun välillä ei vaihdu. Ne ei ole kovin responsiiviset ja sit... Mä olen pitkään autossa. Että keskittyy ne kanavaa. Tuli aatelisen kuulosti. Niin. Ehkä se on se harpsikordisuus siinä saamis. Tuon voisi koittaa äänittää vielä niin, että on lyöty yhtä kovaa, niin kaikki sävänä. Vuosia toista synnäväisiä. On kyllä ihan crazy juttu taas. Sitä tarvitsee kyllä miksata tosi hyvin, että se toimii toi jäätävä dissonanssi. Ihan hieno tääkin. Aika hieno klusteri. Joo. Paitsi että ei taida olla klusteri, eikö niistä tarvitse mikrointeroa? Ei tarvi. Ei tarvi. Siis klusteri lähinnä se, että sinne sen funktio ei ole niinku harmoninen. Vaan semmonen efekti, semmonen perserepe.